Äijä vettää HK-pokoilta siinä. Näköjään. Matka eväs. Narskuukohan yhtään hampaissa toi Tuuski. Kyrsä kun niin. On vähän sepeliä siellä seassa. Joo, seuraavat. 10. 5, 4, 3, 2, 1 ja menee. Vasen täyttä. Ja vasen menee vielä täyttä. Ja oikee. Ja vasen. Täytenä menee ja oikee vähän kääntyy enemmän. Ja vasen. Menee vaan. Ja täyttä yli oikealle. Täyttä. Voivana lähtee. Ja vasen yli täyttä. Sen loiva on. Ja vähän kiristä. Vähän lisää tulee. Ja oikein nypyn yli. Ja täyttä yli. Ja vasen yli. Ei oo paha. Täyttä menee. Täyttä menee, menee. Ja nypyn takana vasen. Pyöreästi sinne vaan. Ja oikeelle nypyn yli. Ja perään vasen. Mene vaan. Vähän kääntyy enemmän. Ja oikee pyöree. Vedolla läpi vaan. Mene vaan. Vähän heittää. Ja huomiolla oikealle nypyltä ja perään vasen sillalle. Täyttä menee. Ja vasen täyttä menee. Ja perään oikee täyttä. Ja vasen lähtee ainakin loivana. Menee vaan. Sitten oikeeta tulee. Ja tiukempi vasen. Pitkä pyöree. Hyvä. Ja oikee täytenä lähtee. Ja vasen täys. Ja oikee kääntyy vähän enemmän ylös. Vasen tiukka. Ja huomiolla kallio sisällä, oikealle menee ja puita ulkona. Täyttä läpi. Ja vasen päässä. Ei kun ei, oikealle menee. Ja vasen se on. Kahtatoista näyttää lampta. Onks tää täys? On se. Menee reilusti. Ja sitten nyppy ja vasen. Oikee se. Tähän menee nyt mun arvaukset ihan pian. Täytenä menee. Ja 90 risteys oikea. Näyttää aika pyöreältä, en tiedä onko. Ja valtion S-merkki, ensimmäinen oikealle. Voi olla vähän kääntyvämpää. Ja vasenta tulee. Aika tiukka. Täyttä läpi. Ja vasen täyttä. Ja nyppy vielä täyttä. Ja vielä täyttä ja vasen tulee. Sitten yleisöä näkyy. Piiruun pitkä oikee. Ja perään takavinkkeli oi vasen. On tiukka, menee vähän pienemmälle. Ja vasen. Oikee täyttä. Ja oikee. Tällä menee. Ja vasen täyttä. Vasen täyttä.
Pitkä. Ai saakeli, mitä maakivi. Vasen täytenä menee. Ja oikealle päin. Ja vasen. Ja sitten oikee. Vähän tiukempi. Ja nousee oikee ylös nypylle. En tiedä, mitä sen takana. Mene vaan. Ja täys yli. Ja oikee. Ja täys yli ja oikeelle. Ja vasen täyttä. Ja 90 risteys vasen. Ja lisää vasenta. Nyt on etuvetosen tietä, nyt antaa soittaa. Ja vasemmalle ja tiukka oikee. Nyt vaan pitää puhtaalla ja antaa mennä. Ja oikeeta. Täyttä menee ja vasen perään. Menee tällä. Ja vasen. Mene vaan, ei käänny. Samanlaista tulee. 90 risteys oikee. Ensin vähän vasemman kautta. Ja oikee. Aika tiukka. Nyt on muuten se sama paikka kuin oli viimeksi täällä. Tonne Mettäsaarekkeen. Tää on tosi tiukka vasen. Tää on risteyksen merkillä. Viimeksi ei ollut. Kivennä. Ja vasen tiukka. Tää tiukka oikee perään. Ja vasen tiukka. No perkele. Ja vasen täyttä ja oikee. Vasen täyttä läpi ja oikee. Toiva on. Ja täys yli ja vasen. Täyttä vaan ja oikealle päin ja vasen risteys 90. Huomiolla oikee ja rakennus ulkokurvissa. Täyttä vasen ja oikee. Ei oo paha. Ja nypyn takana vasen. Oikee. Ja vasen täyttä läpi. Ja vasen. Ei oo mikään paha. Oikeeta. Ei oo paha. Ei kuvia mihinkään. Mäkin vähän tiukemmin. Ja vasemmalle. Ja oikee vielä. Ja täyttä maali. Oho. Mitähän noin noitten ajat oikein jo? Kui? No, meillä on 8.52.
8.52. Miten noin olet tommosia noin ajan?